Voiko rakkaudetta tehdä mykkiä elokuvia? Ei voi. Rakkaudetta voi tehdä ostoksia, kiistellä, ylittää kadun, käynnistää piirtoheittimen, tutkia sukua ja juoda viinaa. Mutta mykkää elokuvaa on vaikea tehdä, jos rakkaus uupuu. Jos teet mykän elokuvan ilman rakkautta, siinä on päähenkilö, jonka haaveena on päästä junankuljettajaksi. Hän onnistuu haaveissaan ja hymyilee puksutellessaan eteenpäin. Sattuu tavanomaisia kommelluksia, mutta nauru ei tule sivusta, syvältä. Tuntuu kuin katselisi ranskalaisia viivoja, jotka saksalainen on alleviivannut. Jos lisää taustalle rakkauden, toiminta nykii, juna yskii, raiteet kulkevat kukkuloiden ääriviivoja pitkin, tullaan tunneliin, on pimeää, tunneli päättyy, nainen ilmestyy kuljettajan viereen, mutta naama nokisena kuljettaja ei huomaa, vaan katsoo ilmeettömänä eteenpäin, äkkää nyt naisen, ohjaa raiteilta pois, juna jatkaa raiteitta, se on nyt sivuseikka, kuljettaja yrittää suudella naista, sen naama tulee likaiseksi, mutta kuljettaja näkee kasvot. Juna kulkee pellolla, lehmät säikähtävät, naisella on jano, kuljettaja pysäyttää, käy lypsämässä lehmän, kiittää sitä kättelemällä utareista, tuo tuoreen maidon, nainen punastuu, kuljettaja menee hämilleen, nojaa vahingossa ohi ja tipahtaa lehmän selkään. Ei selityksiä, vaan mykkä rakkauden aiheuttama vauhdinhurma. Tuuli kohahtelee merän tuntuisena pihamaan isossa haapapuussa. Hämähäkin verkot heiluvat. Havukahon ajattelija piirtää hajamielisenä sormellaan soman koukeron tyynen valtameren siniselle pinnalle. Hän on hieman väsynyt ja rasittunut, itseensä kyllästynyt. Miksi juuri hänelle langennut se raskas osa? Että hänen on ajateltava melkein kaikki asiat. Borneo, sanoo Konst. Borneo. Borneo. Mikä lie, kun hänestä niin kummalle särähtää tuo nimi? Miten ne maanmittarit tuolla sen nimeen? Mutta eipä silti, eihän kyllä tunne tarkemmin sen puolen olosuhteita. Saattaa olla hyvinkin osuva ja luonteenomainen nimi, se Borneo. Puolen päivän maissa laskeutui Konsta maan päälle havukan ullakolta. Hän oli kutakuinkin tyytyväinen mietintöönsä, vaikka hänestä tuntui, että siitä olisi voinut saada enemmänkin irti. Kuitenkin työ näytti pääsevän hyvälle alulle, ja tarvittiin vain sisua suurempaan yritykseen. Oikeastaan hän olisi saattanut ajatella vihaisemmastikin atomitouhuista ja vähän muustakin, mutta eipä sitä ilkiä turhasta näykkiä, kun ihmisellä on tässä avaruudessa kusijaisen valtuudet. Eikä se aina tajua tarkalleen, mitä tekee edesvastuuton, sillä vaan teetetään kaikenlaista tyhjän päivästä. Luulisin nyt kuitenkin Jumalan suuttuvan atomipommista, vaikka kuka sen tietää. Niin se on tässäkin ihmisten kusiaispesässä, että kellä on vihaisemmat veret ja iloisempi luonto, se keksii toiselle työmaan ja kiusaa heiveröisempää yhteiskunnan elättiä. Tämmöisiä ovat diktaattorit, eikä niitä saa loukata, kun ne ovat vihaisia ja vallastaan arkoja. Ne sommittelevat maailman sotia kamarissaan, eikä siihen paljon syytä tarvitakaan. Jos olisi yksi rationalisoitsija, mutta kun niitä on usein viisi rakettiukkoa toinen toistaan vapauttamassa.
Se tahtoo mennä silloin haukan persieen koko hyvä ajatus. Vaan eipä niitä arvaa mennä moittimaan, kun ne ihmisenä kuuluu olevan kaikkein herttäisimpiä ja työtelijäimpiä. Ja ne, kai ne kirjoittavat alle kansalaisten ruokatilaukset, ja onhan niillä monesti rouva ja lapsosia. Mutta on niillä silti kumman outo käytös. Niiskuneiti oli ollut kylässä pikkumyyn isoäidin luona. Iltapäivällä hän tuli kotiin ja sai tietenkin heti kuulla, että Muumipeikko oli löytänyt lohikäärmeen. Tämä istui kahvipöydällä nuuskamuikkusen kupin vieressä ja nuoleksi käpäliään. Se oli purrut kaikkia muita paitsi nuuskamuikkusta ja aina suuttuessaan se poltti reijän johonkin. Hurjan suloinen, sanoi niiskuneiti. Mikä sen nimi on? Ei sillä ole erityistä nimeä, sanoi Muumipeikko. Se on vain lohikäärme. Hän antoi käpälänsä liukua varovasti pöytäliinan yli, kunnes se kosketti lohikäärmen pientä kultaista jalkaa. Vips vain, ja lohikäärme lensi ympäri sähisi ja syöksi suustaan pienen savupilven. Voi miten suloista, huusi niiskuneiti. Lohikäärme vetäytyi lähemmäksi nuuskamuikkusta ja haisteli hänen piippuaan. Ja sillä kohtaa, missä se oli istunut, oli pöytäliinassa ruskea pyöreä reikä. Voikohan se polttaa reijän vahakankaaseenkin, sanoi Muumipeikon äiti. Ilman muuta, selitti Pikku Myy. Kun se on kasvanut, hiukan se polttaa koko talon. Saattepa nähdä. Kyllä minä tiedän. No, nyt oli Salmen luona ihminen. Oma tytär ja toinenkin. Yhdessä he olivat tulleet. Mutta Anja oli vain istunut hiljaisena ja tyynenä. Sohvalle Inkeri ryhtyessä ravaamaan edestakaisin salissa. Vaikka siinä tilassa kuin oli. Ja jo noin pitkälläkin. Jo hänen nimenomaan olisi pitänyt istua ja hengitellä rauhallisesti. Papalla on joku verkostonsa. Hän on rakentanut sen päässään. Tai se on kuin pelipöytä. Sen ääressä hän siirtelee nappuloita, miten sattuu sen oman pimenevän järkensä mukaan. Se totisesti pimenee se järki. Etkö sinä ole huomannut? Seisoi siinä. Vaati vastausta. Salme ravisti päätä ja laski sen. Katseli tekemättömyydestä, tarttumattomuudesta pehmeneitä käsiään. Inkeri lähti porhaltamaan ikkunalle, kun se olisi joku kilparata, se matka. Pappa ei nyt kaihda mitään. Hän luulee nyt lopultakin, että hän on jotakin, jokin suuri ja mahtava. Puoti, tiskin takana. Eihän hänestä siinä asiakkaita odottaessa mitään olisi koskaan tullutkaan. Ei, ei. Johonkin ihmeellisempään hän aina on pyrkinyt. Ja kun tilaisuus tuli, hän huijasi Mattia. Kiitos niiden metsien, Inkeri nielaisi ja pyyhkäisi silmiään. Hän kuvittelee olevansa joku, oi voi, joku merkkimies. Ja käräjillä istuu herra jestas. Vaan eipäs ole siellä oikeuden tuntoa oppinut. Kaikkea muuta kyllä. Ja Matti hyväuskoinen. Hyväuskoisessa päässä on laskenut, kuinka hän saa ne metsät kiinnitetyksi. Ties vaikka joskus myydyksi eteenpäin. Vaan pappapa ei papereita anna. Eikä se tietenkään silläkään ole selvä. Nehän on siirrettävä, vaikkapa minun nimiini. Mutta kun ensin vain saa, pappaa on puristettava. On siinäkin ihmisellä isä.
Heilurini liikkui suorakulmaisesti ruumiini pituussuuntaa vasten, ja näin, että puolikuoli tarkoitettu kohtaamaan sydämeni seudun. Se leikkaisi, sarssi viittaani, palaisi ja uudistaisi leikkauksensa uudelleen ja taas uudelleen. Huolimatta sen kammottavan laajasta heilahdusvälistä noin 30 jalkaa tai enemmän, ja sen putoamisten suhisevasta voimasta, joka tuntui riittävän särkemään vaikka nämä rautaseinät, se ei kuitenkaan moneen minuuttiin voisi tehdä muuta kuin viiltää viittaani. Ja tähän ajatukseen pysähdyin. En uskaltanut jatkaa pitemmälle. Viivyttelin siinä itsepintaisesti, aivan kuin niin viivyttelemällä olisin täältä voinut pysähdyttää terän laskeutumisen. Pakottauduin kuvittelemaan puolikuun ääntä, kun se kulkisi läpi vaatteen, sitä omituisen hykähdyttävää tunnetta, jonka vaatteen hankaaminen tekee hermoihin. Kuvittelin näitä kaikkia mitättömyyksiä, kunnes hampaani rupesivat kalisemaan. Alas. Järkähtämättä. Alas, se ryömi. Raivoisa ilo täytti mieleni ajatellessani vastakohtaa sen hitaan alastulon ja nopean sivusuunnan välillä. Oikeaan, vasempaan, laajalle ja leveälle, kiljaisten kuin kadotettu sielu, kohti sydäntäni varkain kuin tiikeri. Nauroin vuoroin ulvoin, mikä ajatus milloinkin sattui saamaan ylivallan. Alas. Varmasti, vääjäämättömästi alas. Se heilui kolmen tuuman päässä sydämestäni. Taistelin kiivaasti, raivokkaasti vapauttaakseni vasemman käsivarteni. Se oli vapaa vain kyynärpään saakka. Saatoin ponnistain ulottaa sen vain vieressäni olevasta lautasesta suuhuni, mutta en kauemmaksi. Jos olisin saanut siteet kyynärpääni yläpuolelta irrotetuksi, olisin koettanut pysäyttää heilurin. Olisin yhtä hyvin voinut koettaa pysäyttää lumivyöryn. Vierniemi Jooseppi. Mitähän hän kuljetteli mielessänsä esimerkiksi Vierniemi Jooseppi? Hieveräinen mies, joka istui ison Vilenin ja yhtä isoluisen Marjamäen Jaakon välissä tutistuksissa ja hartiat kohtuina kyykkyy. Ikään kuin hän olisi hän ympäriltään, anteeksi sitäkin, että tarvitsi tilan alansa hänkin. Vaikka muut olivatkin tukevia ja hän vain tämmöinen häviävän palanen ja hiiren herneen itutska pavun palkojen rinnalla. Vuohenkalman torpassa, kirkkotien varrella kivisellä mäellä asui ja rakenteli Eero. Oli hän pitäjän toimekas ja viisas jahtivolti, jonka asettamain pyyntien kautta moni susi, moni ilves ja karhu sai heittää henkensä tarkasti johdetussa apajassa. Paljon käytteli häntä nimismies käskyläisenänsä läänissä, sillä hyvinpä tavallisesti onnistuivat hänen ajamansa asiat. Hänen kuntonsa kirjoituksessa ja luvunlaskussa saattoi myös hänelle paljon tointa ja askaretta, ja myöskin sisääntuloja. Mutta eipä lyönyt hän sen tähden laimiin maansakaan viljelystä, vaan johdatti aina järjestyksellä ja tulisella. Sotamies vaipuu horrokseen. Hän herää vasta, kun aurinko on painumassa puiden latvojen taa. Joku on panut sokeria hänen suuhunsa. Ympärillä seisoo miehiä, on tuttukin oman komppanian mies. Useimmat makaavat hangella tai suksillaan. On sittenkin rauha. Ei enää kuulu ampumista. Mutta miksi miehet ovat niin synkkiä? Hän näkee lähellään tutun korpraalin itkevän peittelemättä ja kaikki ovat kummallisen näköisiä. Onko tapahtunut onnettomuus?
Sotamies ei kysy, mutta vähitellen hän miesten puheista saa selville, että rauhan ehdot ovat olleet käsittämättömät, säälittömän ankarat. Koko Viipurin lääni on luovutettava. Hän tajuaa, outo jähmetys hiipii hänen jäseniinsä. Minkä takia? Mehän emme antaneet periksi. Ei hän kollaa murtunut. Meillä oli pataljoona, jonka piti iskeä. Häntä kuristaa. Hänenkin kotinsa siis on mennyt. Sortavala, synnyinseutu, on jätettävä taakse. Sotamies painuu havuille, joilta on yrittänyt kohoutua. Hän nyyhkyttää hiljaa ja kenenkään näkemättä. Valmistautukaa, se on Vänrikki, kahdessa viikossa vanhaksi muuttunut mies likaisin kasvoin, mustunein silmänympäryksin, verestävin himmein silmin. Meidän on lähdettävä, hän sanoo kähein äänin. Noustaan suksille, työnnytään parionoon. Hiljalleen hiihtää horjuva harvennut pataljoona länteen. Komppania liittyy siihen. Sotamies huomaa, ettei heitä ole 30. Ja kuitenkin täydennystä on tullut paljon. Hän ei tiedä, että komppania on suurimpia kollalta palaavista. He sivuuttavat joukkosidontapaikan. Sen lähelle on kerätty omia kaatuneita kasoiksi. Sotamies kuulee jonkun sanovan, että niitä on 120. Ei saada mukaan. Ne jäävät. Mutta elämään säästyneitten on hiihdettävä silvottuun Suomeen uuden rajan toiselle puolelle. Pataljoona ei hiihdä kauaksi, sillä vielä ei ole tietoa, minne mennään. Hämärässä pysähdytään, ja silloin tiedetään kertoa Tannerin radiopuheesta. Miehet tyyntyvät, mutta suru jää. He käsittävät totuuden. Me jäimme yksin. Hiljaa alkaa sotilaille kirkastua, että Suomi on vielä jäljellä. On hallitus, kansa ja sotamarsalkka. Kannattaa sittenkin elää. Kannattaa rakentaa jäljelle jäänyt uudelleen. Uusiksi kodeiksi, uudeksi Suomeksi. Yksin oot sinä ihminen kaiken keskellä yksin. Yksin syntynyt oot, yksin sä lähtevä oot. Askelen kaksi sä luulet kulkevas rinnalla toisen, mutta jo eelläs hän on, vaikka jo jälkehes jäi. Hetken kaksi sä itseäs vastaan painavas luulet ihmisen kaltaises vierasta lämmititkin. Silmää löytänyt et, joka voi sun katsehes kestää kättäsä et, joka ei liukunut luotasi pois. Kulkue. Lapsena Don Quixote meni vanhempiensa makuuhuoneeseen kerran, kun siellä ei ollut ketään, ja muu perhe kuunteli olohuoneessa radiota. Don Quixote meni äitinsä peilipöydän ääreen. Hän halusi nähdä itsensä. Mutta kun hän katsoi peiliin, siellä ei ollutkaan hänen kuvaansa. Siellä oli muita ihmisiä, aivan vieraita. Ja monilla oli yllään vaatteet, jollaisia hän ei ollut nähnyt kenenkään käyttävän. Pitkiä viittoja, leveitä valkeita kauluksia, merkillisen mallisia päähineitä. Hän katsoi, ja peilin ihmiset, miehet, naiset ja lapset tulivat ja menivät. Katkeamattomana kulkuena. Eikö se koskaan lopu, ihmetteli pieni Don Quixote peilin edessä. Häntä väsytti ja hän olisi jo halunnut nähdä oman kuvansa, mutta vieraiden virta peilissä ei pysähtynyt. Hän näki heidät kuin ikkunasta, mutta ei tiennyt näkivätkö he hänet, kun hän kysyi, milloin tulee minun vuoroni? Tuliko sinun vuorosi koskaan, minä kysyn Don Quixotelta, joka näyttää iltalampun valossa ikivanhalta intiaanilta.
Se oli minun vuoroni, hän sanoo. Se juuri on minun vuoroni, mutta meni aikaa ennen kuin ymmärsin sen. Nilsin mielestä oli jo aika, että metsähanhet lähtivät kohti etelää. Tunturilaaksossa alkoi olla aika kolkkoa. Sade, myrsky ja paksu sumu vuorottelivat keskeytyksettä, ja kun ilma kirkastui, tuli heti jäätävän kylmä. Kesällä poika oli elänyt marjoilla ja sienillä, mutta nyt ne olivat paleltuneet tai mädäntyneet. Lopulta hänen oli pakko syödä raakaa kalaa, ja siitä hän ei lainkaan pitänyt. Päivät olivat nyt paljon lyhyempiä, ja aikaiset illat ja myöhäiset aamut kävivät pitkiksi sille, joka ei pystynyt nukkumaan yhtä kauan kuin aurinko oli poissa taivaalta. Mutta ei hän pelkästään sen takia kaivannut pois Lapista, että oli pimeä ja kylmä ja ruokaa vähän. Hän halusi päästä kotiin Martti Hanhikukon kanssa ja tulla taas ihmiseksi. Ja eräänä aamuna maa oli valkoinen niin pitkälti kuin hän saattoi nähdä. Lumi tosin suli päivän mittaan, mutta nyt akka antoi lähtömerkin. Hanhenpoikasten siivet olivat kasvaneet täyteen mittaansa ja nyt he saattoivat lähteä. 31 metsähanhea lensi säännöllisenä muodostelmana etelää kohti. Höyhenissä humisia siivet viuhtoivat ilmaa niin, että tuskin kuuli omaa ääntään. Akka Kebnekaiselainen lensi kärjessä ja häntä seurasivat Akta, Kuokte, Kolmo ja Nälje toisessa rivissä ja Vihta, Kuhta, Untuvainen ja Martti selässään Nils toisessa. Ja heidän perässään tuli 22 nuorikkoa. Nuoruudessaan olivat molemmat liperiläiset olleet hyviä juoksumiehiä. Niinpä kerrankin olivat he vedon perästä juosseet talvipakkasella paljain jaloin Kauppalan ja Romppalan välin edes takaisin kahvinkeittoaikana. Tämä nuoruudessa saavutettu taito oli heille nyt apuna, kun he lähtivät kiihtelykseen päin painamaan. Mutta Tamma oli myös hyvä juoksija ja he olivat jo yli keski-iän. Lisäksi oli heillä raskaat kengät jaloissa, Jussin selässä vielä porsas säkki ja myös oli porsas jahti ja tämä alkujuoksi jo heitä väsyttänyt. Mutta siitä huolimatta oli vauhti alussa aika kipakka. He juoksivat keskikatua rinnatusten. Porsaskin keikkuillessaan yltyi huutamaan niin kovasti, että jokaista akkunaa koristi kohta iloiset kasvot. Juostessa tuli helle. Antti sanoi, vari tulee. Mutta Jussi ei ollut kuulevinaankaan, sillä hänen tammansa se oli nyt menossa ja siksi kiirutti hän vain eteenpäin. Mutta kun Helle alkoi häntäkin tukahduttaa, tuskastui hän ja alkoi riidellä. Kun se lähti vielä kiihtelykseen päin eikä liperiin. Sitä ihmetteli Anttikin, ettei se ollut lähtenyt kotiin päin. Mutta hetken juostua selvisi sekin asia, sillä nyt muisti Jussi. Sehän on sieltä kiihtelyksestä kotoisin. Kiihtelyksen mustoseltahan se kettunen on sen vaihtanut. He juoksivat nyt hölkkäjuoksua. Jussi kiukutteli. Se on ikävöipää sorttia koko Tamma. Kammitsassahan sitä on kettunen sen tähden syöttänytkin, ettei se pääsisi pakenemaan kiihtelysvaaraan. Ja hän alkoi suuttua kettuselle, kun se oli hänet pettänyt kaupassa. Antanut semmoisen elukan, joka ikävöipi entiseen kotiinsa, eikä ollut sanonut sitä. Juostessaan hän jo noitui. Perhanan kettunen! Kyltyyri, Helsingin murteella. Kyltyyri, kyltyyri, kyltyyri. Tuo huuto on Suomessa syyri. Mut mikä se on se kyltyyri? Kas siinäpä pulma on jyyri. Se on yhdelle oopperakyyri, taas toiselle Tukholmatyyri. Duncan Forsellin figyyri tai Pariisin polityyri. Tuhatkarvainen on kyltyyri, se on Kiinassa Kiinan myyri. Mut Suomessa Suomen kyltyyri, tuon kaiken on karikatyyri.
Mie syön joka ikinen päivä ainakin 2 Marlboro-levyä, ja se on vitun tosi. Mie syön vaaleita Marlboroa aamiaiseksi 8 pallaa, 1 Marsin ja 2 pätkistä. Tai sitten mie syön 0,5 levyä Marlboroa ja 2 Marsia. Keskipäivällä mie olen jo syönyt lopun sitten Marlboro-levystä, vaikka kuinka yritän pihata. Mie käyn sanomassa pomolle, että nyt tämä työr käypii kioskilla ja ostaa sinisen Fatserin tai 2. Sitten mie menen tupakkahuoneeseen ja poltan muutaman tupakan ja syön sen levyn. Samalla kopraa taille muiden konttorirouvien kanssa. Yleensä mie tarjoan niillekin ja joku saattaa ottaakin palan. Joneen mainovat sitä minun tappaa syödä suklaata keskipäivällä. Mutta mie sanon, että kyllä se lesken elämässä on keskipäivällä joku ilo oltava. Sitten mie menen takaisin konttorihuoneeseen, teen töitä kun hullu viiteen asti ja lähden kotia linjurilla. Mie jään pois Sivan pysäkillä ja menen ostamaan Sivan erikoiskakuun. Se on semmoinen läpisuklainen, pehmeä ja päällä on semmoista ihanaa röpeilyä. Mie otan sen ja useasti vielä 2 reiluannoslevyä. Niin, ja maitopurkin. Se reiluannos on semmoista suurtalouden suklaata. Mahdottoman hyvää. Kovempaa kuin Marlboro. Ja siinä on 3 kertaa isommat palatkin kuin Marlborossa. Mä kävelen sitten kotia ja se on työr tullutkin jo koulusta. Juonut 3 toopia kaakauta ja syönyt suklaakeksipaketin. Suklaata se syöpi. Keksejä ja sitten niitä sipsejä. Tuskin mie kerkeen saa ovea perässä kiinni, kun se jo huutaa suklaan perään. Mie fiattelen sitä sen verran, että kerkeän riisua takin pois ja asettua telkkarin eteen. Sitten mie annan sille toisen levyn ja otan itselleni toisen. Näet katoma televisiota, syömä suklaata ja mie tupruttelen aina välissä. Mie poltan vain 10 tupakkaa illassa, niin molemmat tyttären kanssa sopineet. Työr ei ole vielä opetellut, mutta on se jo aikonut. Poltetaan sitten yhdessä. Onhan se mukavampi, kun ei tarvitse yksin polttaa. Pikkuruisen kaupungin laitamalla oli vanha ränsistynyt puutarha. Puutarhassa oli vanha talo, ja talossa asui Peppi Pitkätossu. Hän oli 9-vuotias ja asui siellä aivan yksin. Hänellä ei ollut äitiä eikä isää, ja se oli oikeastaan aika ihanaa, sillä näin ollen ei kukaan voinut sanoa, että hänen oli mentävä nukkumaan juuri kun oli kaikkein hauskinta, eikä kukaan voinut pakottaa häntä nielemään kalanmaksaöljyä, kun hän mieluummin söi karamelleja. Pepillä oli aikoinaan ollut isä, josta hän oli pitänyt tavattomasti. Niin oli hänellä ollut äitikin, mutta siitä oli jo niin kauan, ettei Peppi muistanut häntä yhtään. Äiti oli näet kuollut, kun Peppi oli pienen pieni pahainen, joka makasi kehdossa ja parkui niin kauheasti, ettei kukaan voinut olla lähistöllä. Peppi uskoi, että hänen äitinsä istui nyt taivaassa ja tähysteli sieltä tytärtään pienestä reiästä ja Peppi vilkutti usein hänelle sinne ja sanoi, älä ole huolissasi, kyllä minä aina selviän. Isänsä Peppi ei ollut unohtanut. Hän oli merikapteeni ja purjehti suurilla merillä ja Peppi oli purjehtinut mukana aina siihen asti, kun isä erään myrskyn aikana suistui mereen ja katosi. Peppi oli kuitenkin aivan varma, että isä tulisi jonakin päivänä takaisin. Hän ei uskonut ollenkaan, että isä oli hukkunut. Hän arveli isän ajautuneen johonkin saareen, joka oli täynnä neekereitä. Isästä oli tullut neekerien kuningas ja hän kuljeskeli nyt kaiket päivät kultakruunu päässään. Minun äitini on enkeli ja isäni neekeri kuningas, eikä joka lapsella ole totta totisesti niin hienoja vanhempia. Hän sanoi tyytyväisenä. Ja kun isäni vain saa rakennetuksi itselleen laivan, hän tulee minua hakemaan ja sitten minusta tulee neekeriprinsessa. Hei vain, siitä tulee hauskaa. Spitz oli harjaantunut tappelija. Sen tie oli kulkenut huippuvuorilta Jäämeren poikki Kanadaan ja sieltä Barentsiin. Ja pitkän vaelluksensa aikana se oli joutunut ottamaan mittaa kaiken karvaisista koirista. Mutta aina se oli selvinnyt voittajana. Sen raivo oli katkeraa, mutta ei koskaan silmitöntä. Vaikka se suorastaan himoitsikin repiä ja tappaa, se ei koskaan unohtanut, että sen vastustajallakin oli sama päämäärä. Se ei koskaan hyökännyt,
ellei se samalla ollut varma, että se pystyi torjumaan vastahyökkäyksen, eikä se koskaan lyönyt puolustustaan laimin. Buck riehui turhaan yrittäessään iskeä hampaansa tuon ison valkoisen koiran niskaan, ja minne tahansa Spitzin arkoihin tai suojattomiin paikkoihin se yrittikin upottaa terävät kulmahampaansa, tämä ehti aina työntää kitansa eteen. Hampaat kalahtelivat yhteen ja huulet halkeilivat, mutta Buck ei saanut murretuksi aukkoa vihollisen puolustukseen. Silloin se kiihtyi ja kohdisti Spitziin kokonaisen sarjan hyökkäyksiä. Kerran toisensa perästä Buck yritti päästä käsiksi vihollisen valkoiseen kurkkuun, missä elämä sykki lähellä pintaa, mutta joka kerralla Spitz torjui yrityksen ja livahti sivuun. Sitten Buck teki valehyökkäyksen Spitzin kurkkua kohti, mutta painoikin yllättäen päänsä sivuun ja yritti lapa edellä tölväistä vastustajansa nurin. Petos ei kuitenkaan onnistunut, ja Buck joutui jälleen peräytymään lapa viileltynä Spitzin hypähdettyä kevyesti sivuun. Spitzissä ei ollut vielä naarmuakaan, mutta Buck oli jo yltäpäältä veressä ja huohotti ankarasti. Taistelu alkoi muuttua epätoivoiseksi, ja koko ajan äänetön hurttien piiri istui malttamattomana päästäkseen lopettamaan sen, joka sortui. Buckin perääntyessä vetämään henkeä, Spitz hyökkäsi vuorostaan ja piti Buckia niin tiukoilla, ettei se ehtinyt saada kunnolla jalansijaa. Se horjahti jo niin pahasti, että koko 60-päinen koirien lauma kavahti jaloilleen, mutta viime tingassa se sai palautetuksi tasapainonsa ja piiri istuutui uudelleen odottamaan. Buckilla oli kuitenkin eräs suuremmoinen ominaisuus, nimittäin mielikuvitus. Se taisteli vaistojensa varassa, mutta se osasi käyttää myös päätään. Se syöksähti eteenpäin, ikään kuin toistaakseen vähän aikaa sitten tekemänsä tempun, mutta painuikin viime hetkessä matalaksi ja survaisi leukansa suoraan lumen läpi. Sen hampaat puristuivat Spitzin vasemman etukoiven ympärille. Kuului luiden rusaus, ja valkoisella koiralla oli enää vain 3 jalkaa. 3 kertaa Buck yritti kaataa sitä kumoon, mutta vieläkään se ei onnistunut. Silloin se toisti äskeisen temppunsa ja murskasi vihollisen oikeankin etukoiven. Tuskastaan ja avuttomuudestaan huolimatta, Spitz teki kaikkensa pysyäkseen pystyssä. Se näki hehkuvien silmien, riippuvien kielten ja hohtavan valkoisten rinnusten äänettömän piirin sulkeutuvan ympärilleen samalla tavoin, kuin se niin usein oli nähnyt vastaavanlaisen piirin sulkeutuvan omien uhriensa ympärillä. Mutta tällä kertaa se itse oli kärsinyt tappion. Spitzillä ei ollut mitään toivoa. Buck oli heltymätön. Armeliaisuus oli tuntematon käsite tässä joukossa, ja Buck valmistautui viimeiseen syöksyyn. Piiri oli pienentynyt niin ahtaaksi, että Buck tunsi toisten koirien hengityksen kupeissaan. Se näki niiden kiiluvat silmät Spitzin sivuilla ja takana ja kyyristyi hyppyyn. Tuli täysin äänetöntä. Eläimet olivat liikkumattomia kuin kivi. Vain Spitz huojahteli runneltujen jalkojensa varassa. Sen karvat olivat pystyssä, koko ruumis vapisi ja se ärisi ja irvisteli julmasti kuin pelotellakseen uhkaavan kuoleman väistymään. Sitten Buck hyökkäsi. Sen kylki iski Spitzin kylkeen ja villi valkea koira singahti niskoilleen. Pimeä piiri muuttui kuutamossa myllertäväksi kasaksi ja Spitz katosi näkyvistä. Buck seisoi syrjässä ja katseli. Se oli voittoisa sankari. Esi-isiltä peritty pedon luonto oli vaatinut sitä tappamaan vihollisensa. Se oli toteuttanut luontonsa vaatimuksen. Ja tyytyväisyys täytti sen mielen. Elipä kerran kauan, kauan sitten, noin viime perjantaina, aivan yksin metsässä Nalle Puh, alias Miettinen. Mitä tarkoittaa alias, kysyi Risto Reipas. Se tarkoittaa sitä, että hänen ovensa yläpuolelle oli kirjoitettu kultakirjaimin Miettinen, ja hän kulki sen ali asuntoonsa.
Nalle Puh ei ollut siitä ihan varma, sanoi Risto Reipas. Nyt olen, sanoi möreä ääni. Minä siis jatkan, sanoin minä. Eräänä päivänä Puh käveli metsässä ja saapui aukealle metsän keskelle. Aukean keskellä kasvoi suuri tammi ja tammen latvasta kantautui kuuluvaa surinaa. Nalle Puh istuutui puun juurelle, pani pään käpälien väliin ja alkoi ajatella. Ensin hän sanoi itsekseen, tuo surina tarkoittaa jotakin. Ei ole olemassa surinaa sinänsä, pelkkää surisevaa surinaa, joka ei tarkoita mitään. Kun kuuluu surinaa, silloin joku surisee. Ja minä tiedän vain yhden syyn surista, ja se on se, että on mehiläinen. Sitten hän ajatteli toisen pitkän ajatuksen ja sanoi, ja minä tiedän vain yhden syyn olla mehiläinen, ja se on se, että tekee hunajaa. Ja sitten hän nousi ylös ja sanoi, ja minä tiedän vain yhden syyn tehdä hunajaa, ja se on se, että minä voin syödä sitä. Ja hän rupesi kiipeämään puuhun. Hän kiipesi, ja kiipesi, ja kiipesi. Ja kiivetessään hän lauloi pienen laulun itsekseen. Se kuului näin. Onpa juttu hassu, miten pitää hunajasta karhun massu. Sur, sur, mikä on syy, että karhu niin hunajaan mielistyy.